Tervetuloa kuvataiteilija Ville Rädyn V-logiin. Mä käyn tässä videopäiväkirjassa läpi vähän mun taiteellista elämää ja taiteellista työskentelyä ja teosten tekoprosessia ja ehkä taidemaailmaa yleensäkin. Tänään ajattelin jutella vähän tilaustöistä. Tilaustyöt on jollain tavalla haasteellisia, mutta myös kiinnostavia taiteilijan näkökulmasta. Taiteilijahan aina haluaa pitää sen taiteilijan vapauden tehdä just niin kuin haluaa ja parhaaksi katsoo. Ja tilaustöissä tullaan vähän siihen rajapinnalle. Taidehan sinänsä syntyy riippumattomuudesta, eli siihen ei vaikuta ulkopuoliset tahot, ei tavallaan se, että mitä markkinat huutaa tai joku toinen haluaa, vaan taide lähtee sen taiteilijan näkökulmasta. Ja tilaustöissä ollaan sitten siinä rajapinnalla, että on asiakas, joka tilaa jotakin, ja taiteilijan pitäisi pystyä jollain tasolla vastaamaan siihen asiakkaan odotuksiin. Mä itse pidän jotenkin ihan okona sitä ajatusta, että jos mun tuotannosta ei suoraan löydy sellaista teosta, jonka asiakas haluaa tai tarvitsee. Asiakas saattaa tykätä tyylistä ja värimaailmasta ja näin poispäin, mutta sitten ei kuitenkaan löydy sitä oikein kokosta tai muotosta tai oikealla fiiliksellä olevaa teosta, jonka asiakas haluaa. Ja silloin mun mielestä on ihan järkevä lähteä lähestymään sitä teosta tämmöisen tilaustyön muodossa. Eli voidaan esimerkiksi yhdessä päättää asiakkaan kanssa se teoksen muoto ja koko ja ehkä jollain tasolla myös sitä aihemaailmaa, että missä niinku siinä liikutaan. Tämä tyypillinen tilaustyö, joka mulle tulee, on semmoinen, että asiakas haluaa isomman työn kuin mitä mulla työhuoneelta löytyy. Ja me sitten todetaan niin, että tehdään vähän isompi työ ja mä tietenkin pidätän täyden taiteellisen vapauden sen taiteellisesta sisällöstä, mutta mä yleensä myös teen niin, että mä pidän asiakasta vähän ajatasalla siitä, että miten se työ etenee. Eli mä otan valokuvia siitä tekovaiheista ja lähettelen niitä vähän, että nähdään missä liikutaan. Ja sitten vasta kun teos on valmis, niin asiakas saa lopulta päättää, että ottaako sen teoksen vai ei. Tietysti välillä solmitaan tämmöinen sopimus, että kun teos on aloitettu, materiaalit hankittu, pohja tehty ja lähdetty työstää sitä teosta, niin vaikka se ei enää sitten asiakas haluaisikaan sitä teosta, niin hän kuitenkin sitoutuu maksamaan siitä teoksen hinnasta esimerkiksi 20% tai 50%. Mutta kertaakaan ei ole tapahtunut niin, että asiakas ei olisi halunnut tätä työtä sitten ottaa. Eli olen pystynyt kuitenkin sitten pysymään niissä omissa tasoissani niin sanotusti, josta asiakas on alun perin kiinnostunut. Tällä hetkellä mä työskentelen parhaillaan yhden tilaustyön parissa, joka on tämmöinen kolmeosainen teos. Taustalla näkyy yksi osa siitä. Ja näistä on tulossa semmoisen kolmen erillisen taideportin tämmöinen taideteos, taideaihe, joka on niin kuin jokaisen sisäänkäynnin vasemmalla puolella kaiken. Ja tässä on nimenomaan tehty niin, että sen portin pielessä on tietyn kokoinen alue, johon teos halutaan, ja tietyn kokoinen teos. Ja tässä tapauksessa mä oon tehnyt tietynlaisen poikkeuksen mun työskentelytapaan. Normaalisti mä en tee luonnoksia mun teoksista, koska se on mulle semmoinen tietynlainen seikkailu sinne
maalaamisen maailmaan jokainen taulu. Eli mä en itsekään tiedä heti mitä tapahtuu siinä taulussa. Mutta tässä tapauksessa, kun täytyy rakennuslautakunnalle kuitenkin ilmoittaa, että minkälaista taidetta on tulossa sinne viralliseen rakennusprojektiin, niin mä oon tehnyt tämmöiset pienemmät luonnokset näistä tauluista. Ja nämä on tietenkin viitteelliset, eli ne antaa niinku osviittaa siitä, mitä ne tulee ne teokset olemaan. Ja näiden pohjalta mä sitten etenen tuossa työvaiheessa, mutta pidätän edelleen täyden taiteellisen vapauden myös rikkoa tämän kuvan, jonka olen suunnitellut tässä. Tässä on kyse semmoisesta tietynlaisesta metamorfoosista, missä tämmöinen vähän metsäinen maisema alkaa muuttua rakennustyömaaksi siitä sitten urbaaniksi maailmaksi. Tilaustyöt on siinä mielessä mun mielestä kiinnostavia taiteilijan näkökulmasta, että siinä annetaan niinku haaste taiteilijalle. Eli ihan pikkasen rajataan sitä, missä voidaan liikkua. Eli mä itse ajattelen niin, että taiteilijan pitäisi pystyä tekemään hyvä taideteos aiheesta kuin aiheesta. Niin, että ei tarvii sitä sielua lähteä sillä tavalla myymään. Eli silloin taiteilijan tulee vaan löytää sisältään se oma näkemys siihen aiheeseen, joka on tehty. Sanotaan, että mä nyt normaalisti maalaan maisemia ja tällaisia urbaaneja alueita ja rautaisia rakenteita. Mutta jos mulle annettaisiin tilaustyöksi, tehdään nyt vaikka jonkun puudelista muotokuva, niin mä tietysti hetken sitä karsastaisin, että se ei kuulu mun aihemaailmaan. Mutta periaatteellisessa mielessä niin voisin ihan hyvin lähteä tekemään puudellista muotokuvaa. Siitä ei ehkä tulisi semmoista siloteltua, kivaa ja inhorealistista versiota, vaan siitä tulisi jotain, mitä olisi sitten mun näköinen. Ja mä työstäisin sitä teosta niin kauan, kunnes se olisi mun mielestä valmis ja hyvä taideteos. Se on mun mielestä ihan hyvä niin kuin taiteilijan mittari, että olkoon se aihe mikä tahansa, niin se pystyt tuottamaan siitä hyvän teoksen. Ei niin, että ainoastaan se tietty alue, jota sä oot tottunut maalaamaan ja tottunut tekemään, jonka sä jo osaat ja hallitset hyvin, että se olisi se ainoa mitä taiteilijan pitäisi kyetä tekemään hyvin. Mun mielestä taiteilija voi haastaa itseään ja löytää sitä kautta myös jotain uutta siihen omaan tekemiseen ja omaan taiteilijakuvaansa. Kiitos.